Mun mielestä se voi kiteyttää niin kuin siihen, että tutkimuksesta tuloksena tuleva julkaisu löytyy avoimesti verkossa täysin ilmaiseksi. Eli lukijoilta ei pyydetä maksua siinä vaiheessa. Tämä on tietysti niin kuin moniulotteinen kysymys sillä tavalla, että mikä on julkaisu, onko se vain lehtijulkaisu, lasketaanko siihen myös kirjat, kirjakappaleet, konferenssijulkaisut, mutta no niin kuin ytimekkäästi niin avoin julkaiseminen tarkoittaa sen, että tutkimuksesta tavallaan tuloksena tullut, olisi se sitten lopputuote, väliraportointi tai joku muu tällainen kirjallinen kommunikaatio tutkimuksesta johtuen, niin löytyy sitten avoimesti verkosta. Et mun mielestä se on niin hyvä lähtökohta sille, että se ei maksa lukijalle mitään päästä siihen käsiksi.